Hei, mä olen Mikael Halila. Tämä on vuoden 2020 kauppakorkean valintakokeen historiakysymysten läpikäynti. Aion ensiksi esittää muutaman yleisen huomion tästä kokeesta ja sen jälkeen katon läpi nämä kysymykset yksi kerrallaan. Eli yleisesti ottaen tämä oli historiakysymysten osalta melko samanlainen koe kuin aikaisempina vuosina. Tässä oli viisi tai kuusi historiatehtävää, riippuen nyt siitä, että lasketaanko tämä yksi kysymys historian vai taloustiedon puolelle. Aikakausittain ne jakautuu näin. Eli yksi kysymys antiikista, mikä ilmeisesti on perinteistä, kaksi kysymystä keskiajan ja uuden ajan ajalta, kolme teollistumisesta ja yksi lähihistoriasta. Ja tämä teollistumisen korostuminen erityisesti on ollut nyt monen vuoden linja siihen kannattaa kiinnittää huomiota. Tämä on kokonaisuutena hyvin tyypillinen näiden kysymysten jako. Sisältöjen puolesta niin tietenkin tämä painottuu vahvasti taloushistoriaan ja taloushistoria käsitettiin tässä siinä mielessä aika laajasti, että tässä oli selkeästi kysymyksiä, jotka on lukion kurssikirjojen käsittelemän aineiston ulkopuolelta. Ja sama kritiikki voidaan kohdistaa näihin kuin aiempina vuosina. Eli nämä kysymykset on ihan niin kuin historian tutkijan näkökulmastakin, mitä minä siis olen, niin aika tulkinnanvaraisia, hyvin epämääräisesti muotoiltuja. Tässäkin on monta kysymystä, jossa on monta vastausta, jotka on tavallaan oikein, mutta tavallaan väärin. Nämä on haastavia Ehkä tärkein asia näissä on hahmottaa ajallinen kehityskulku, eli kronologia. Jos teille on jotenkuten selvää, että missä järjestyksessä asiat tapahtuu, niin silloin näihin vastaaminen tulee merkittävästi helpommaksi. Mutta nyt mä katson tämä varsinainen asia, eli näiden tehtävien läpikäynti. Näytän ensin sen kysymyksen, sen jälkeen oikean vastauksen ja vähän katsotaan, että mitä tässä tapahtuu. Ensimmäinen tehtävä, eli historiatehtävä, eli kysymys kolme. Mikä seuraavista väittämistä pitää paikkansa? Hansaliittoa, kansallisvaltioita, säätyyhteiskuntaa. Niin tämä on hyvin selvästi käsitteen määrittelytehtävä. Tässä on oikea vastaus on siis D. Mutta Keskeistä jokaisessa näistä oli siis ymmärtää, että mikä on tämä olennainen käsite A-vaihtoehdossa. Hansaliitto, jos tietää mikä Hansa on, niin on helpompi arvioida sitä vastausta. Toisessa kansallisvaltio. Kansallisvaltioiden, tämä on taas tämmöinen, mutta kansallisvaltioiden ei yleensä katsota syntyneen keskiajalla, ne on uudempi asia. Kansallisvaltiolla sanana on hyvin täsmällinen merkitys. Samoin tässä C-vaihtoehdossa säätyy yhteiskunta. Se on tietenkin tuossa alussa sinänsä määritelty ihan oikein, mutta tämä väite, että suurin osa väestöstä oli sen ulkopuolella, niin tähän ei pidä paikkansa. Haastavaa tässä on se, että ei tuo d ihan totta ole, mutta se on näistä kaikista vähiten väärin. Ei raha kadonnut koko ajan, kokonaan keskiajan alussa, rahatalous romahti antiikin lopussa, mutta tämä on vähiten väärä vastaus. Olennaista oli siis nämä käsitteet. Tehtävä seitsemän on sitten, nyt ollaan jo niin kuin lähihistoriassa, eli tässä on tietoyhteiskuntaa, hyvinvointiyhteiskuntaa ja niin edelleen. Taas kysytään, mikä väittämistä pitää paikkansa. Oikea vastaus on se. Tääkin on niin kuin hyvin täsmällinen tehtävä. A-kohta tietoyhteiskunnan ominaispiirteet. Tämä on kokonaan mun mielestä oppimäärän ulkopuolelta. Tietoyhteiskunnista varmaan toi on yleisesti totta, mitä tuossa sanotaan, mutta se ei ole tietoyhteiskunnan määritelmä. B on siis siksi niin kuin suoraan selkeästi väärin, että useat valtiot ryhtyivät takamaan asukkailleen perustoimeentulaa kyllä, mutta siis ei vielä suuren laman yhteydessä vaan maailmansotien jälkeen. Eli siinä se on taas ajallisesti väärin ja sama pätee vastaukseen D. Niin tämä on haastava tehtävä. Se on oikea vastaus ja siinäkin pitää siis hyvin tarkkaan tietää, tai niin, tämäkin on hyvin täsmällinen tieto. ja on hankala tehtävä. Kiintiöantiikkikysymys käsittelee Rooman sortumista tällaisilla vaihtoehdoilla. Ja Tässäkin siis on nyt tärkeää tietää, että muistaa, missä järjestys asiat tapahtuu. Vaihtoehto B kertoo viikingeistä, niin selvästi ei olla tekemisissä antiikin kanssa. Samoin vaihtoehdossa C, arabien ekspansio ja arabien hallitsema Espanja, niin jälleen ollaan keskiajalla. D on oikea vastaus. Germaanit syöksivät Länsi-Roman keisarin vallasta. Voi olla. Siksi hämmentävää, että yleensä ei puhuta germaaneista, vaan puhutaan länsigooteista ja itägooteista ja kenestä, Mutta hehän on siis kaikki ovat niin kuin etnisyydeltään germaaneja. Eli D on tässä oikea vastaus. Tehtävä 12 käsittelee sitten finanssialaa ja kysytään, mikä seuraavista väitteistä ei pidä paikkaansa, kiinnittäkää huomiota. Eli tässä siis A on väärin eli tulee vastata A. Lontoossa ei ollut maailman ensimmäinen arvopaperipörssi. Muut pitää paikkansa, mutta tämä on kyllä siis myös mielestäni todella vaikea kysymys, koska tämä on aikamoinen nippelitieto, että milloin, kun Lontoo siis on ollut kauan kansainvälinen finanssikeskus, se tieto, että se ei tapahdu vielä 1600-luvulla, vaan se tapahtuu vasta myöhemmin, niin on mielestäni aika pikkutarkka. Eli esimerkiksi d voi todeta, että se on selvästi pitää paikkansa. Ja, Mutta tässä myös siis näkee sen, että, että tässä pitää yhdistää toisensa taloustietoa ja historiaa. Eli että nämä kysymykset ei sillä lailla välttämättä ole selkeästi jaoteltu. Tehtävä 14 kysyy taas, mikä pitää paikkansa. Ja nyt ollaan uudessa ajassa. Niin A on oikein, eli maaseudun omavarainen talousjärjestelmä syntyy suurelta osin kivikaudella. Nämä on siis erittäin haastava sen takia, että tässä on tämä B ja D vaihtoehto, jotka on hyvin lähellä, että ne olisi oikein. Mun mielestä B siis lähes on oikein, mutta tarkkaan ottaen Britannia menettää sen johtavan asemansa Amerikalle jo aikaisemmin. Ja siis D, teollistuminen muutti naisten asemaa yhteiskunnassa, kyllä, mutta tämä menee liian pitkälle. Siitä ei automaattisesti seurannut missään, siitä naisten työskentelystä kodin ulkopuolella, että he saivat oikeuden hallita omaisuuttaan. Eli tämäkin on melkein totta. Se on ainoa, joka on suorastaan mun mielestä selkeästi väärin. Mutta nämä on, nämä on tosi pieniä, pieniä asioita, jotka tässä pitää hallita viimeinen tehtävä, jos puhutaan haastavista, niin tehtävä 17, mikä seuraavista väittämistä pitää paikkansa, ja se käsittelee Suomen idän kauppaa kylmän sodan aikana. Aihe, jota hädin tuskin lainkaan käsitellään historiassa, ja eikä sen puoleen hirveästi enää nykypäivänä myöskään taloustiedossa. Ja nämä väitteet kaikki vaikuttavat pinnallisesti uskottavilta. Oikea vastaus on D. Tämä siis tosiaan tulee melkein kokonaan näiden lukion kurssien ulkopuolelta vastauksessa se on, vastaus C on itsestään selvästi väärin, jos tietää, mitä clearing kauppa tarkoittaa. Ja mielestäni tämä on suorastaan esoteerinen kysymys kauppakorkeakouluun pääsykokeeseen, mutta se ei, siis, se ei tarkoita tuota. Neuvostoliiton merkitys Suomen ulkomaankaupalle ei suinkaan heikentynyt, kun sotakorvaukset oli maksettu. Se teki päin vastoin, koska se tavaravienti jatkuu, mutta nyt se oli kauppaa eikä sotakorvauksia. Suomen ulkomaankauppa ei vähentynyt merkittävästi EU-jäsenyyden myötä. Se vähentyi Suomen ulkomaankauppa. Neuvostoliitto on vähenty merkittävästi, kun Neuvostoliitto romahti kaksi vuotta myöhemmin. Eli Kolme näistä vastauksista on sinänsä selkeästi vääriä, mutta tämä on hyvin hankala kysymys. Ne aukeaa, jos tuntee sen peruskronologian, että milloin mitäkin tapahtui, milloin Suomi liittyy eu suhteessa Neuvostoliiton romahdukseen ja niin edelleen. Mutta voi sanoa, että kysymys on haastava. Eli tässä tämä oli. Yhteenvetona nämä on historia-ammattilaisen näkökulmasta todella pikkutarkkoja Suor... Valitettavan tulkinnan varaisesti muotoiltuja kysymyksiä, jotka välillä kysyvät asioita, joita suorastaan voi sanoa nippelitiedoksi. Pelkkä lukion kurssikirjojen lukeminen ei siis tähän riitä. Tässä selvästi odotetaan laajempia tietoja, mutta tämän kaiken, kun tämän kaiken on sanonut, niin nämä kysymykset ei suinkaan ole mahdottomia. Sä. kysytään periaatteessa nippelitietoa, mutta ne aukeaa sillä, että tuntee sen kokonaisuuden ja omaa jonkun käsityksen siitä, missä järjestyksessä asiat tapahtuu. Eli ei nämä ole mahdottomia, mutta kyllä ne on haastavia. Kiitos.